mies on 10-vuotias, sen hiukset heiluu tuulessa. On nukkaisilla poskilla, räkä sekä raparperi piilosta. Se pyörii eteenpäin, se elää vailla kuolemaa. Se rintaan mahtuu kokonainen riemun armada. Mies on 20-vuotias, on kaikki pallon ilmassa. Se ahtaat kielisuudelma on hetken lupausta ilman huomista. Se kauaa pysy paikoillaan, rakkaudun on rutistaa. Olan yli heittää roskikseen ja kaataa kaljaa koneeseen. Se on hyvä mies, vahva mies, ruma mies. No mikä mies, hyvä mies. Mikä mies? Kun mies on 30-vuotias, koko maailma on hallussa. Varma katse valitsee äidin tuleville kersoilleen. Kun mies on 40-vuotias, se ravaa terapiassa ja nuhkii rakentamansa kellarista hometta. Hyvä mies, vahva mies, ruma mies. Mikä mies? Hyvä mies, vahva mies, hyvä paha ruma mies. No mikä mies? On 50-vuotias, aarehtii kuuma harrikka. Se näyttää jätkän kellistin, kyyti nuoren kauniin sellistin. Kun mies on 60-vuotias, se etsii sopusointua. Ja luostarien hiljaisuus soiva paleleva sielua. Kun mies on 70-vuotias, se seuraa hiljaa tornista. Kun nuoret miehet lankeaa vanhanansa huollaan. Hyvä mies! Mikä mies? Hullun pojan rohkeutta ja nuoren miehen voimia ja vanhan pöllön viisautta ei voi koskaan saada kerralla. Silti kerroksittain kaikki tää pakkaroiskittua elämää on laskoksissa hyllyssä vanhan miehen mielessä. Mikä mies?